kansa tietää. Sveitsissä tärkeimmät asiat usein menevät kansanäänestykseen. Tässä taustalla mainostetaan mennyttä kansanäänestystä, joka sai Suomessa jonkin verran huomioon, eli vasemmiston aloitetta siitä, että johdon palkat eivät saisi olla enempää 12 kertaa suuremmat suhteessa firman pienimpiin palkkoihin, eli tämä kuuluisa 1:12. Ja tämähän ei mennyt läpi. Samana päivänä sveitsiläiset muuten torjuivat moottoritie-vuosimaksun korottamisen myöskin ihan selkein numeroin. Tämä meidän suoran demokratian opintoryhmämme kuunteli Sveitsin parlamentissa keskustelua minimipalkkaehdotuksesta. Siellä ehdotettiin aika kovaa minimipalkkaa, mutta ihan jo keskustelun näppituntumalla voisi sanoa, että kyllä enemmistö nationalraatista Sveitsin parlamentin edustajahuoneestakin tulee jo sitä vastustamaan. Ja useimmat olivat sitä mieltä, että minimipalkka ainoastaan nostaisi työttömyyttä ja halvauttaisi Sveitsin vientiä aivan kohtuuttomasti ja kurjistaisi nimenomaan heikommassa asemassa olevien mahdollisuuksia saada töitä ja elättää itsensä.